Nesteen kaupallinen johtaja Ari Vouti. Ollaan tällä hetkellä täällä Ullossa Porvoon jalostamolla ja tuolla taustalla näkyy uusiutuvan polttoaineen tämmönen jalostustorni. Kerros hiukan, mikä se oikein on? Joo, Nestehän on pioneeri uusiutuvien tuotteiden saralla. Jalostusyksiköt ensimmäiset tänne tehtiin jo vuonna 2007 ja 2009. Ja siitä asti on valmistettu uusiutuvia tuotteita. Täällä Porvoossa uusiutuvia tuotteita valmistetaan noin 500 000 tonnia vuodessa. Sen lisäksi Nesteellä on näitä XPTL-teknologiaan perustuvia tuotantoyksiköitä myös Singaporessa, Rotterdamissa ja Kalifornian Martinezissa. Ja kokonaiskapasiteetti on 5,5 miljoonaa tonnia per vuosi, mikä tekee Nesteestä maailman suurimman uusiutuvan dieselin ja lentopolttoaineen valmistajan. Meillä oli tässä alkukesästä täällä tällainen alasajo ja sitten sen jälkeen ylösajo. Mikäs takia tämmönen operaatio tehtiin? Joo, no toivottavasti sitä kuvasta vähän näkee tätä laajuutta ja massiivisuutta tästä öljyjalostuksen tekemisestä tai teollisuudesta. Ja tälle on tyypillistä ja oikeastaan välttämätöntäkin suunnitellusti tehdä luontokunnossapito- ja investointitöitä. Ja niitä tehdään noin 2,5–3 vuoden välein, jotta se edes suuruusluokassaan pysyy sellaisena, että kyllä pystytään hallitsemaan. Eli suunniteltu, ajoitettu kunnossapito. Nesteellä on myöskin isot tavoitteet ja strategia, missä sitten pikkuhiljaa siirrytään jalostamaan pelkästään uusiutuvia polttoaineita. Ja tämä prosessi on alkanut ja tätä kohti edetään pikkuhiljaa. Kerros Ari, miten tämä prosessi menee ja missä vaiheessa sitten täältä päästä lähtee pelkästään uusiutuvaa polttoainetta? Kyllä. Joulukuussa 2023 Neste teki päätöksen, että Nesteen öljyjalostamo asteittain lähdetään kääntämään uusiutuvien ja kiertotalousratkaisujen jalostamoksi. Ja tämä suunnittelu tai suunnitelma, tämä työ etenee vaiheittain, perustuu tietysti markkinatilanteeseen kysyntään ja vaatii lukuisia erillisiä investointipäätöksiä seuraavan 10 vuoden aikana. Kokonaisluokaltaan 2,5 miljardia euroa. Ja tavoitteena on, että tämä muutostyö olisi valmis 2030-luvun puolessa välissä. Ja me arvioidaan, että sen jälkeen täällä olisi jopa 3 miljoonan tonnin kapasiteetti, jota tehdään uusiutuvaa dieseliä, uusiutuvia lentopolttoaineita ja uusiutuvia sekä kierrätettäviä syöttöaineita petrokemian teollisuuteen. Tästä muutoksesta huolimatta Neste kyllä tulee varmistamaan asiakkaille myös fossiilisten tuotteiden saatavuuden ja muutoksen jälkeen. Hyvä. Tuleeko mitään muuta tähän loppuun, Ari, mieleen, mitä nyt haluaisit mainita tai sanoa? No tietysti yhden asian voisi nostaa esille, koska niin kuin itsekin tässä paljon puhuin näistä tonnimääristä ja miljoonista tonneista, mutta että saa jonkinlaisen suuruusluokan tai käsityksen, mitä ne tarkoittaa, niin Nesteen tavoitteenahan on, tai yksi tavoite on auttaa asiakkaitamme ja heidän asiakkaita vähentämään omia kasvihuonekaasupäästöjään 20 miljoonalla tonilla per vuosi. Ja viime vuonna me saavutettiin vuoteen 2030 mennessä. Ja viime vuonna me saavutettiin 11 miljoonan tonnin taso. Ja jotta saa käsityksen siitä, niin esimerkiksi Suomen kaikki liikenteen, maantie, lento, meri- ja rautatieliikenteen päästöt on noin 10 miljoonaa tonnia. Eli jos vertaa näitä lukuja, niin Nesteen tuotteilla vähennettiin kasvihuonepäästöjä saman verran, tai vaikutus on sama kuin Suomen liikenne seisoisi kokonaisen vuoden. Ja siitä saa jonkunlaista käsitystä siitä suuruusluokasta, millä lailla näitä tuotteita käytetään voi päästöjä vähentää. Yes.
Hei, kiitoksia Ari. Kiitos.